Kuntauudistuksessa ja kuntapalveluiden uudistamisessa hallitus on joutunut käyttämään aikaa valmisteluun ja kuulemiseen. Nyt on aika päätöksentekoon ja näiden päätösten toimeenpanoon. Viestimme kunnissa on, me haluamme paremmat julkiset palvelut. Siitä tässä kaikessa on kysymys. Me haluamme, että jokainen suomalainen riippumatta lompakon paksuudesta tai postinumerosta on oikeutettu saamaan hyvät, laadukkaat julkiset palvelut. Kunta- ja sote-uudistuksessa hallitus puolestaan haluaa edelleen ajaa täysillä päin seinää. Petteri Orvon vetämälle työryhmälle annan yhden ainoan ja selkeän neuvon. Lopettakaa kuntauudistus tähän paikkaan ja keskittykää sosiaali- ja terveyspalveluiden järjestämiseen. Nyt yrityksillä on näytön paikka. Kasvua ja sitä kautta työllisyyden kohenemista on syytä odottaa, jopa vaatia. Nyt on aika lunastaa puheet todellisiksi teoiksi, kun maamme hallitus on toteuttanut yritysjohtajien hartaimmat toiveet. Ei kukaan voi suomalaista työtä omia. Ei sitä voi omia vasemmisto, ei oikeisto, se kuuluu kaikille. Ja tällä hetkellä, kun meillä tilanne on tämä, niin erityisen tarkka pitää olla kahdessa asiassa. Kun kysyntä sakkaa, niin pitää mieluimmin lomauttaa kuin irtisanoa. Ja meillä ei pidä tällä hetkellä myöskään leikata työttömyysturvaa, koska täällä on paljon ihmisiä, joilla on asuntolainat, perheet ja muut. Niin se täytyy se silta pitää sellaisena, että kun tilapäinen työttömyys uhkaa. Amerikassa sanotaan, että en minä ole työtön, minä olen I am between jobs, mä oon töiden välillä. Ja tästä